Tehdään parantavia liikkeitä primitiivirefleksien integroimiseksi. Kioptima. Sinun elinvoimasi lahde. Liike 11. Ryömintä. Alkuasennossa maataan päin makuulla otsakäsien päällä. Vauvojen ryömintäliike on ristikkäisliike, jossa mukana ovat käsivarret että jalat. Jos liikut homolateraalisesti, niin on kyse jostain piilevästä ongelmasta. Normaalisti liikutetaan vastakkaisia raajoja. Takapuolta ei kohoteta lattialta. Ryömivä jalka liukuu suoraan jalan vierestä. Kiinnitä huomiota varpaisiin. Kaikki varpaat koskettaa lattiaan kantapää kohti kattoa. Suorana olevan kantapään tulee osoittaa suoraan kattoon koko harjoituksen ajan. Liike on helpompi tehdä ilman sukkia. Kerstin Linde on muuttanut vauvojen liikettä niin, ettei käsiä juuri tarvita. Aloita aina laittamalla jalat yhteen. Seuraamalla ryömivällä jalalla suoraa jalkaa. Aluksi useimpien on lähestulkoon mahdotonta tehdä ryömintäliikettä oikein. Varpaiden nilkkojen ja lantion lukkiutumat on ja jännitykset on ensin pikkuhiljaa poistettava. Koska harjoitus aktivoi lantiota voimakkaasti, se voi aiheuttaa voimakkaita psyykkisiä reaktioita ja unia. Sen takia kaikki liikkeet on valittava tarkkaan ja myös kuinka kauan ja usein niitä tehdään. Minia Kioptimasta voi tehdä sinulle autonomisen hermoston vastetestauksella hoito-ohjelman etänä. Kioptima. Sinun elinvoimasi lahde. Ota käyttöön koko hermostosi potentiaali. Integroi primitiivirefleksit.